No niin, morjesta taas kaikki Palomies Samin seuraajat. Tällä kertaa ollaan Ristonmaan paloasemalla, täällä Keski-Suomen keskuspaloasemalla. Nyt ollaan lähdössä vesisukellusreeniin, eli meidän sukeltajat menee jää alle, sukeltaa, ja mä ajattelin sinä aikana, kun hetket sukeltaa, niin testata tätä meidän dronea. Ja meillä on tämmönen DJI Mavic Pro kopteri, mikä on ollut käytössä nyt pari vuotta ollut, ja tätä oli tarkoitus lennätellä tuolla järven jäällä. Pelastustoimissahan tää kopteri on sitä varten, että tällä pystytään luomaan hyvää tilannekuvaa vaikka isosta tulipalosta, jolloin päästään niin kuin korkeuksista kuvaamaan sitä, mihin suuntaan palo uhkaa levitä, tai esimerkiksi ihmisen etsinnässä tää on aivan loistava väline. Jätkät laittaa tuolla nyt sukelluskamoja ja kondiksen, käväs kattoo siellä mitä. Kattoo vähän mitä täällä tapahtuu. Mä nostolla vaan reenaan tuolla ulkona. Siinä vaiheessa sitten kun aina työvuorossa käydään kaikki kamat läpi, jotta ne toimii, kaikki työkalut testataan. Onnettomuushetkellä niin ei tarvitse todeta, että joku asia on epäkunnossa tai se ei toimi. Pyritään aina käymään kaikki kamppeet läpi. Nyt täällä rupeaa olemaan hommat valmiina, sillä sukeltajat kattonut kamansa autoihin ja sukellusavustajat on saanut tuossa perehdytyksen, että miten se narumiehen toiminta tapahtuu, ja odotetaan siirtyä kohti tonne Tuomiojärven avantointipaikkaan ja siellä pääsee ukot sitten veteen. No niin, nyt on lennonjohtoon soitettu ja ilmoitettu, että otetaan kopteri ilmaa. Lupa on saatu ja jätkät rupeaa tuossa sukeltaa ja mä pistän droneen ilmaan. Meidän alueella on näitä koptereita nyt useammassa yksikössä ja näitä on käytössä, ja näitä täytyy jonkun verran reenailla aina, että se sitten muistuu mieleen, että miten näitä käytettiin. Joo.
Tuleeko kalaa? Nykikö? Nykikö? Katsotaan minkälainen monni sieltä tulee. Aika monen vonkala. On tää se kuuluisa siika. 2 kilon siika. Tulukaa kahtomaan. Siikahan se siinä. Siikahan se siinä. Tulukaa kahtomaan. Päälle tää on semmonen 90. 90 kilo mötkö. Vanhempi mötkö. Vanhempi mötkö. Sieltä se tulee. Kyllä sillä jonkunlainen. Oo. Siikahan se siellä. Taitaa olla semmonen tuokin kala, että se ottaa kaikkeen Onko tää kiinni. se Vähän niinku suklaa? hauki. Onko tää se suklaamonni? Ne. Sellainen oli tosiaan työvuoro sukellusreeni ja nyt ollaan lämpimässä sisällä ja kattakaapa mitä mulla on tullut. Ristonmaan paloaseman postilaatikko täyttyy palomies Sami fanipostista ja siellä jopa jo mietitään, että Samille pitäisi oma postilaatikko laittaa sinne käytävälle. Kiitos näistä ihan älyttömästi ja mä lupasin tässä videolla katsoa näitä posteja. En ole vielä näitä avannut ja nyt tosiaan avaan ja kattelen näitä. Mitäs tässä on? Tässä lukeekin, että älä lue tätä korttia. No miten tätä sitten voi videolla? Tito, onko sulle tullut korttia, että ei saa lukea? Ei saa lukea videolla. Ei kai sitten lueta, mutta katsotaan sitten mitä kirjeeseen on tullut. On kyllä tosi kiva saada tätä postia, se on myönnettävä. Olen fanisi, fanitan sua. Tässä olisi toive, että sais mun nimmarilla varustetun kortin. Mä lupaan lähettää, niin joku päivä se postilaatikko on se Samin nimmarilla varustettu kortti pamahtaa. Ja täällä oli piirustus, tän sai näyttää. Ja kyllä todella hienoja. Noi, aika kähy. On niinku viimeisen päällä. 5/6 vai 6/5, miten se meni. Ja täällähän on sitten heti on tämmönen palomies Sami logo. Hieno piirustus. Todella hyvän näköinen. Ja mitäs mä oon tänne saanut? Tän saa ilmeisesti lukea. Palomies Sami, hei, olen Alvar 9V. Asun Ylivieskassa ja olen katsonut sun videoita siitä saakka kun aloitit YouTubeen tekee videoita. Olet paras tubettaja ja myös tikstuu. Pelaan Minecraftia itsekin. Kysymys, mistä innostuit palomieheksi? Se oli semmonen pienen pikkupoikana ollut haaveammatti, että joskus palomiehenä, kun jotenkin tuntui aina kun näki palomiehiä, niin jotenkin niitä oli niin kiva ihailla, että tommonen mäkin haluaisin olla ja sieltä se varmaan on ehkä jostain lähtenyt. Kysymys, minkä takia halusit tubettajaksi? No, ehkä tässäkin on se, että mä oon noita videoita tehnyt pitkän aikaa YouTubeen. Mä en kyllä edelleenkään pidä itseäni minä tubettajana, että mä latailen sinne kyllä videoita, mutta en kyllä nimeä itteeni tubettajaksi. Mutta vastaus kysymykseen, sinne on mukava latailla videoita ja näitä on kivaa editoida ja kuvailla. Ja ennen kaikkea tää faniposti, niin tämähän on älyttömän kiva. Joku viittii vielä niitä mun videoita katsella. Toinen kirje on Tikstuulle. Tikstu on saanutkin sen kirjeen. Tuutko sä sanoa jotain? Se on mun huoneessa, mä avaan sen seuraavalla videolla. Ai sä avaat sen videon. No sä voit sanoa kuitenkin Alvarille jotain nyt. Terkkuja Alvarille. Mä oon kyllä ihan väsynyt, mä vasta heräsin. Joo. Palomies Samille haluaa postia lähettää, niin osoite onkin tässä. Eli Salon Taipaleen tie 6, Keski-Suomen pelastuslaitos, palomies Sami ja 40500 Jyväskylä. Niin siitä löytyy sitten Samin postilaatikkoa postia. Kiitos kaikille, että katsoitte tätä video. Tilatkaahan kanava, laittakaa jakoa ja tykkäyksiä ja kommentteja ja sitä kaikkea tätä. Hyvä, ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Morjes!